Kiitos. Mitäs täällä on? Avaa se. Mitä saatanaa tää on? Paskaa! Lehtaa koiran paskaa! Mä löysin sen tuolta pihalta. Se on varmaan tullut joku koiran perseestä pihalta. Mitä mun pitäis tällä paskalla tehdä? Siis jos ei sulle kunnon paska kelpaa, niin kyllä mä sen kuule itekin saan kuule käytettyä. No pidä paska satanan paska pää. Selvä. Ei vittu.